Olipa kerran tytöt, joiden nimi oli Helli ja Allo. Niiden kavereita oli Eli ja Ali. Niiden kaverit oli Antiks ja Entiks. Ne koristelivat joulukuusta ja kotia. Kaksi tyttöä söivät yhdessä ravintolassa. Ne olivat kavereita ja ne näkivät toisia kavereita ja ne jutteli, että mitä tehtäisiin. Ne sanoivat, mentäisiinkö meille ja pelattaisiinko muistipeliä. Sitten ne saivat suklaata joululahjaksi ja söivät ihanaa, hyvää jouluruokaa. Niiden mielestä oli ihana joulu. Kun tuli ilta, ne pesivät hampaansa ja menivät nukkumaan. Ne lauloivat oman kehtolaulun, kunnes tuli uni.